Mä oon Sami ja tuolta Suomesta, 42-vuotias Kokkolasta. Mulla hiusten lähtö alkoi silloin, mä aloin huomata varmaan tuossa vajaa 20 vuotta sitten, että mulla alkaa hiukset ohenee täältä ohimoilta ja sitten takaa. Ja mistä käytin niihin kaikkia vitamiineja ja muita mahdollisia, että yritin sitten saada niitä sillä tavalla vähän paremmin sieltä. Henkisesti se vaikutti sillä tavalla, että varsinkin silloin nuorempana niin itsetunto oli vähän heikko ja sitten siitä tuli vähän semmoinen Suomessa tekemässä operaation noin 10 vuotta sitten ja en ollut kovin tyytyväinen siihen ja sain sitten paljon suosituksia McCann Klinikalta täältä. Henkilökuntaan oli helppo yhteys ennen toimenpidettä ja he vastaili kysymyksiin hyvin kattavasti. Voisin suositella kyllä hyvin lämpimästi.